Vesiperseet ovat suosittujen jäljittelyn kohde. Minkälaista jäljittelyä tänään oikein tehdään? Tänään tehdään tämmönen Elkhaircattis-niminen pintaperho, joka yleensä ainakin Keski-Suomessa kelpaa taimenille ihan kohtuudella. Ja helppo sitoa. Mitäs matskeja siihen sitten oikein käyttää? Siihen käytetään ihan perusduppingeja, peurankarvaa, kukohäkilää ja ei oikeastaan muuta. Okei, ei muuta. Kato, anna mulle joku hyvä koukku siitä, niin tee semmonen hyvä koukkusuositus. No, mä käytän itse tämmösiä ihan kymppikoon pinturikoukkuja, kun sullakin näyttää olevan siellä penkissä jo valmiina kiinni. Niin ei muuta kuin koukku, penkki ja homma käymään. Right. Eli sitten ensimmäiseksi kiinnitetään tämä sidonnan tärkein apuväline, eli lanka tähän koukkuun. Saa kiinnittää ihan tonne suoran osuuden perään asti. Sitten otetaan pätkä tämmöistä kuparilankaa, kunhan ensin löydetään pää. Joo, tää on aika ohkasta. Oh. Mutta niin se saa pintaperhossa ollakin, että se ei paina liikaa. Mikäs idea tällä kuparilangalla tässä oikein on? Tällä kiinnitetään sitten myöhemmässä vaiheessa se runkohäkilä kiinni, ettei se katkee ensimmäisen kalan jälkeen, koska tällä perholla tulee kalaa. Tuo kuulostaa hyvältä. Ja se kierre kannattaa kiinnittää sinne koukun alapuolelle kiinni. Tämä on sopiva knööli tätä dupping-materiaalia, joka sujuvin liikkeen kiinnitetään langalle. Kuinka pitkälle tuo runko vedetään? Suurin piirtein 2/3 tästä koukun suorasta osuudesta. Tästä ei kannata tehdä mitään tolkuttoman paksua, koska ei ne vesiperhosetkaan mitään hirveän lihavia otuksia ole. Tästä näitä rungon värityksellä, onko tässä? No ihan jäljiteltävän kohteen mukaan, että noin, niin harvemmin ainakaan mitään kirkkaan punaisia vesiperhosia lentelee. Kaikki luonnonläheiset sävyt on oikeastaan ihan jees. Sitten seuraavaksi valitaan sopivan kokoinen kukon niskahöyhe, joka saa mielellään olla tämmöistä pintaperholaatua, että se pintaperho kelluu eikä uppoa saman tien. Eli tuosta tehdään pelkästään runkohäkilä. Joo. Ilmeisesti. Joo. Etuhäkilä sitten erikseen. Tällöin voi näppärästi tarkistaa, että onko häkilä sopivan kokoinen tai siikaset sopivan pitkiä. Taittaa sen kertaalleen tuosta rungon ympäri ja näkee, että se siikaspituus on valittuun koukkuun sopiva. Mikä se oikein mitta sitten on? No hiukan ton koukun kitaa pidempi. Ei paljon, mutta sidontatermejä sopivasti. Orra. Sitten kierretään se häkilä sopiva harvoin kierroksin kohti tätä rungon takaosaa. 6-7 kierrosta on yleensä ihan sopiva. Kädetkin vapisee kuin vanhalla kirurgilla. Niin. Ei se mitään samaa tärinä täällä selvästi. Taitaa olla tarttuva. Kyllä. Kuinka tiukkaan tämä pitää punoa sitten kiinnittää? Jaa, tämä kuparilanka. Jep. No sopivan tiukkaan. Sen verran, ettei se juuri ja juuri katkee. Joo, tää on aika liukas näpeissä. On. Ja näistä molemmista saa sitten leikata nämä jämät pois. Mihin se alkaa vuodessa tää perho parhaimmillaan? No, ensimmäiset vesiperhoset alkaa kuoriutua siinä toukokuun puolivälin maissa. Ja siitä sitten ihan lokakuulle saakka kuoriutuu eri lajeja, eri kokoisia, eri lentoaika, eri värisiä. Vähän tarkkailee ympäristöä ja katsoo, mitä tapahtuu. Tätä sopivan paksunen nippu tätä peuran karvaa, josta pyöräytetään tälle perholle siipi, jonka mitta saisi olla esim. Noin 5 senttiä pidempi kuin tämä, tai 5 senttiä yli tuosta koukun mutkasta.
Joo. Onks tällä peurankarvan määrällä paljon väliä? No ei oikeastaan, kunhan sitä on sen verran, että saa semmosen sopivan siiven, siipeen mukailevan profiilin siihen. Vesiperhosen siiven ne kalat kuitenkin aika hyvin sieltä bongaa. Ei nyt tietysti ihan hirveitä nippua. Tää ainakin aika kivasti kelluvalle perholle. Joo, kyllä tää hyvin kelluu kovemmassakin koskessa. Tästä tosiaan jätetään tästä peurankarvasta tänne eteen sitten tämmönen hattu, joka yrittää ilmeisesti mukailla vähän tätä vesiperhosen päätä. Joo. Right. Tässä vaiheessa pitäisi näyttää jotakuinkin tältä. Joo. Tässä on ehkä vähän sinne suuntaan oleva jäljitelmä. No ei se, ei se niin nukaan. Sitten otetaan seuraava kukon niskahöyhe, josta pyöritetään sitten toi etuhäkilä. Se saisi olla hiukan pidempi kuin toi, mikä tuohon runkohäkiläksi on valittu. Joo. Ja sen verran näistä häkilähöyhenten kiinnityksestä, että nämä kannattaa kiinnittää aina niin kuin tyvestä, ei tuolta kärjestä. En mä tiedä mitä kannattaa, mutta niin mä oon ainakin aina tehnyt. Ei se ihan mönkään ole mennyt. Niin kyllä se ainakin kestänyt taitaa olla. Joo. Nyt kun se häkilä on tuossa kiinni, niin seuraavaksi valitaan sitten vähän tummemman väristä duppingia, että saadaan se ruumiin ja takaruumiin ja eturuumiin välinen kontrasti esiin. Okei, eli se tulee siihen niin sanotusti peurankarva pään, että se on siiven välillä. Joo. Tämmöiset eriväriset etu- ja takaruumit, ne nyt on vähän tämmöistä hifistelyä, ei niillä oikeasti ole mitään merkitystä. No tuo se tietenkin, se perho tulee valittaa, mikä näyttää silmään paremmin. Se on kyllä ihan totta, että kyllä se luotto siihen perhoon on aika tärkeä. Eihän sillä voi saada kalaa, mihin ei itsekään luota. Joo, eikä se paljon sitä vesiaikaa kanssa. Ei. Kuinka tiukka häkilä tähän vedetään? No mä teen aika tiukan, että sitä voi sitten vähän niinku rivakamminkin siellä jordataanissa uittaa, ettei heti ala sukeltaa. Joo, kyllä tästä aika kivan näköinen perho tulee. No ja ennen kaikkea tää on nopso ja helppo sitoa, että ei tarvi olla mikään 15 vuotta perhoja sitonut, että uskaltais yrittää. 10 vuotta riittää. Onko sulla mitään hyviä tippejä tämän perhon käyttöön? No ihan sillä valinnan mukaan, että voi vaikka alavirrasta ylävirtaan edetä ja kalastaa kivien taakse jääviä semmoisia peilimäisiä taskuja, joissa usein kaloja hengaa. Ja sopivan paksut perukkeet kohteen mukaan. Että jos odotettavissa on yli 60 senttisiä taimenia, niin ei välttämättä kannata niillä hiuksen paksuisilla perukkeilla lähteä edes yrittämään. Että muuta saa kuin pahan mielen, kun jokainen vetää piuhat poikki. Totta. Tuliko sitten? Joo, kyllä se on niinku vähän näköinen. Vähän pitkä siipi, mutta muutenhan tämä on oikein hyvä peli. Okei, kiitti. Se oli hyvää rakentavaa palautta. Tämmönen perho tällä kertaa, ei muuta kuin kokeilla. Joo. Morjes.